meitä ympäröivä maailma muistuttaa omana aikanamme monella tapaa enemmän tieteiskirjallisuuden kuvitteellisia planeettoja kuin menneiden aikojen suhteellisen hitaasti muuttuvaa tuttua ja turvallista maapalloa. Mustangelmin kirous elokuvan kuuluisilta repliikkiä mukaille. Sinun kannattaisi alkaa uskoa science fiction tarinoihin. Elät sellaisessa. On vain kaksi historiallista periodia, joiden aikana ihmiskunnan tieteelliset ja teknologiset perspektiivit ovat muuttuneet vielä nopeammin ja dramaattisemmin kuin omana aikana. 1700-luvun loppu ja 1800-luvun ensimmäiset vuosikymmenet sekä 1800-luvun viimeiset vuodet ja 1900-luvun alku. Oma aikamme on kuitenkin monessa mielessä ainutlaatuinen, ehkä ensisijaisesti laadullisesti aivan uudenlaisten ja myös mittakaavaltaan ennennäkemättömien uhkakuviensa takia. Teknologiastamme on tullut niin mahtavaa, että se on nyt selkeästi suurin uhka oman lajin tulevaisuuden ja elonjäämisen. Ajauduimme 1900-luvulla kolme kertaa hyvin lähelle täydellistä tuhoa. Jos DuPontin kemistit olisivat alkaneet käyttää jääkaapeissa kloori-yhdisteiden asemasta bromi-yhdisteitä, olisimme menettäneet maapalloa vaarallisimmilta ultravioletettisateiden aallonpituuksilta suojaavan otsonikerroksen, jolla on oikeastaan minkälaista kunnollista ennakkovaroitusta. Tällöin auringon säteet olisivat muuttuneet ihonne ja silmiämme ja kuokkasviemme näkökulmasta 30 kertaa polttavammiksi kuin tänne muuttuneet. Kylmän sodan aikana kävin ainakin kaksi kertaa kuilun partaalla. Kuuban ohjuskriisin aikoina ja maaliskuussa 1968 täysmittainen ydinsota on hyvin lähellä. Tällä vuosisadalla ydinvoimaloiden ja erityisesti nopeiden hyötyreaktoreiden neljännen sukupolven ydinvoimaloiden leviäminen yhä uusiin maihin uhkaa kasvattaa ydinasevaltioiden lukumäärä monta kertaa aiempaa suuremmaksi. Jos emme pysty pysäyttämään tätä suuntausta, maailma voi jossakin vaiheessa ajautua uuteen ydinasevarustelun kierteeseen, ehkä moneenkin sellaiseen tutakaan. Samaan aikaan hallituksemme suunnittelevat vailla puolta huomisesta miljoonia ydinaseiden rakentamiseen riittävien plutoniumvarastojen hautaamista kallioon. Ilmaston lämpeneminen näyttää etenevän paljon ennusteita nopeammin. Tutkijat sanoivat vielä 10 vuotta sitten, että jäämeri ei pahimmassakaan tapauksessa voi lainehtia sulamiskauden lopulla jäistä vapaina ennen kuin joskus vuoden 2100 jälkeen. Myöskään mannerjäätiköiden sulamisen ei pitänyt alkaa vielä tällä vuosina. Mutta vuonna 2013 me olemmekin nyt tilanteessa, jossa kaikki kolme mannerjäätikköä ovat jo alkaneet sulaa, jossa jäistä vapaa jäämeri voi olla todellisuutta jo tulevana kesänä tai seuraavana tai sitten seuraavana kesänä. Monet ilmaston lämpenemisen ja muihin suuriin ympäristöongelmiin liittyvät uhkakuvat ovat niin outoja ja arkikokemuksille vieraita, että sekä poliitikkojen että muiden kansalaisten on usein vaikea suhtautua niihin vakavasti. Useimpia meistä on mahdoton uskoa syvällä emotionaalisella tasolla, että ne voisivat olla totta. Mannerjäätiköiden poikimilla suurilla jääkorikursseilla ei ole mitään tekemistä arkikokemuksemme kanssa. Meidän on vaikea kuvitella, että jäämeren pohjalla voisi oikeasti olla valtavia määriä metaania sisältävää jäätä, jonka sulaminen pystyisi suistamaan koko yhteiskuntamme kaaoksen. Meidän on vaikea uskoa, että suurien jokien suistamat ja jokilaatsot todella vajoavat todennäköisesti vuosimaatilla samaan aikaan, kun merenpinta uhkaa nousta muutamalla metrillä seuraavien 100 vuoden aikana. Tuntuu mahdottomalta, että aurinko vaikkapa huomenna tai ensi vuonna maapalloa kohti sinkoama plasmapulkaus voisi kaataa suurimman osan maapallon sähköverkoista vuosien ajaksi ja sytyttää Fukushiman tapahtumia muistuttavan vaaratilanteen yhtä aikaa useimmissa kotiplaneettamme ydinvoimaloissa. Kaikki nämä mahdollisuudet ovat kuitenkin nykyään kiinteä ja oleellinen osa todellisuutta.
ne eivät siis enää ole niin sanotusti pelkkää science fictionia. Mutta me saatamme paradoksaalisesti tarvita science fictionia, jotta ymmärtäisimme ja pystyisimme uskomaan, että kaikki se, mitä ympärillämme tapahtuu, on totta, eikä pelkkää kuvittelua. Tai paha auta, josta pian heräämme. Silloin kun ympäröivän todellisuuden ihmeellisyys ja monimutkaisuus ylittää poliitikkojen, toimittajien ja kansalaisten kuvittelukyvyn rajat, tarvitaan kirjallisuutta, joka auttaa päättäjien hahmottamaan selkeämmin, mitä on tapahtumassa ja tai voisi tapahtua, että mitä pahimpien skenaarioiden torjumiseksi pitäisi tehdä. Mikä on oikeasti tärkeää ja mikä vähemmän tärkeää. Epookisen tieteiskirjallisuuden mahdollisuuksia ja rajoja ei redusoida pelkästään tähän missioon, mutta pelkästään se riittää jo epäilemättä tekemään ekoskivistä oman aikamme tärkeimmän kirjallisuuden.